Sven Fazer, siis Carl Fazerin poika, niin hänellä oli liiketuttu, jonka vävyllä oli erittäin vakava silmäsairaus. Ja nyt sattui niin, että Sven Fazerin sisko Britta Fazer oli naimisissa erittäin pätevän silmälääkärin kanssa, joka sitten auttoi tätä miestä ja paransi hänet. Ja kiitokseksi tästä niin Sven Fazer sitten sai tämän reseptin, joka oli sveitsiläinen suklaaresepti, ja siitä Fazerin sininen syntyi. Ja tämä nyt kuulemma on sitten se, joka on tämän sinisen pohjana. Taivaan sininen ja meren sininen, koboltin sininen ja orvokin sininen. Mä uskon, että harva uskoi, että tämmöinen väri voidaan rekisteröidä, hyvin yleinen sininen väri. Aikamoinen haaste. Laivaston sininen ja Fazerin sininen. Ja jos kukaan olisi puhunut mun kanssani tai mun enoni kanssa siitä, että Fazerin sininen väri pitäisi rekisteröidä, niin siitä olisi tullut maailman suurin nauru. Eihän siihen aikaan pystynyt tämmöistä tekemään. No nyt tämä brändi on niin arvokas ja tämä värinen, tyylinen, kaikkineen, että sitä on pakko niin kuin suojata.